tämä on aika arkaluonteinen asia. Mutta periaatteessa asia on kyllä myös sillä tavalla, että johtaja ja paimen ja lauma on aina vastavuoroisessa suhteessa toisiinsa. Jumalan poika oli mallioppilas, erittäin tunnollinen, otti huomioon toiset, mutta kyllä piti päänsä. Ja se verbaalinen ilotulitus, jota me siinä kävimme yhdessä läpi, niin kaikuu vieläkin mielessäni. Nythän oli niin, että Jumalan poika osasi aramean kielen lisäksi erinomaisesti koineen kreikkaa. Ja pappisseminaarihan muutti sitten Joensuuhun, että selvästi tämä Pohjois-Karjala ei ollut ehkä Jumalan pojan mieleen. Ehkä hän kuitenkin suuntasi tiensä pääkaupunkiseudulle. Se jäi vähän epäselväksi. Ilman muuta hän vähän lähti niin kuin kellot soiden ja ovet paukkuen. Nyt jälkikäteen toivon, ettei hän olisi täysin kirkkoamme hylännyt. Nyt tämä minun suhteeni häneen on sellainen henkinen ja hengellinen. Mä yritän kuulla hänen lempeän, sopusointuisen, läsnä olevan olemuksensa joka hetki, varsinkin täällä kotikirkossani. Mutta tällaista ihan face to face tai Facebook-kontaktia, niin se on nyt jäänyt vielä odottamaan, mutta toivossa on hyvä elää.